Levälampi tulee ja pitää palloa ihan rauhassa. Ihan rauhassa, pujottelee koko porukan läpi ja pääsee vielä laukomaan. Ei kuitenkaan siitä maalia tule. Ja todella ihaltava fiksusti tällä hetkellä. Velhot menee sitten pitkänä. Ai miten kauniisti. Ja nyt se vetopaikka tulee! Ja sinne menee. Minuuttia ja 50. Katsokaa miten pitkänä siinä ensiksi käyttää Jaakonsaari. Ei millään jaksa lähteä mukaan. Ja nopealla käytöllä Järviseltä torjunta.